Sori! Mä tarvin apua. Pystytkö auttamaan oikeesti nyt? Totta kai. Millaista apua tarvitset? Siis mä yritän opinnäytetyötä tehdä ja mä en löydä yhtään mitään aineistoa täällä. Ja siis mä ihan... Siis kaikki mahdollinen elokuvaohjaukset, mitä vaan löytyy. Siinä asiassa Nelli voisi auttaa. Nelli! Millaista tietoa tarvitset? Katso, löytyykö meitä tietoa elokuvan ohjaamisesta. Tarvitsetko aiheesta muuta tietoa? No, jos artikkeleita, ehkä niitä voisi ehkä käyttää. Kyllä meitä varmasti löytyy. Arto ja Aleksi! Kuinka voimme auttaa? Hakisitteko artikkeleita aiheesta elokuvan ohjaaminen? Meiltä löytyy myös opinnäytetöitä. Haluaisitko käyttää niitä lähdemateriaalina? No kyllä niistä varmaan apua olisi, että mikäs siinä? Teseus. Millaista tietoa tahdotte? Kaikkea elokuvaohjaukseen liittyvää! Sano sinun lakini. Olisiko vielä jotakin muuta, mitä haluaisit lainata? Mä en kyllä usko, että mä selviin tästä nyt. Kiitos, tää oli todella mahtava. Ole hyvä. Kiitos ja näkemiin. Ole hyvä. Näkemiin. Moikka. Myös sinä voit käyttää kirjaston tiedonhakupalveluja virtuaalisesti netissä.